Vuorossa on jälleen kanavamme suosikkiohjelma. Tämä on Mokia. Tulossa tässä jaksossa. Kyllä on hyvä olla kiikkunnolla tässä. Niin varmasti. Tämä näköjään saatetaan tallentaa. Se on jumissa se venttiili kokonaan. Etelä-Suomen vilkkaasta kaupungista Hauhon hurmaavaan perinnemaisemaan. Seuraamme monitaitoisia Mokian sankareita, jotka korjaavat minkä vain ongelma. Mikä vaan ongelma, Mokian mies tulee ennemmin tai myöhemmin. Se korjaantuu. Yleensä myöhemmin. Jokaisen käännöksen ja mutkan takana he kohtaavat haasteita ja esteitä. Hyytyy. Heidän järkkymätön tahto ja intohimo nostaa heidät uusille korkeuksille ja auttaa selviytymään haasteista. Liity seuraamme, kun sukellamme Mokian avustustyön jännityksen ja draaman täytteisiin tilanteisiin. Tämä on todellinen seikkailun tarina. Tässä on raskauttavia asiahaareja. Tämä on Mokia. Mokian miesten aamu alkaa bussin käynnistämisellä. Bussista olisi tarkoitus tehdä huoltoauto Nuko-projektiin, jossa tehdään matka nuorkamista Hankoon skeittilaudalla. Kyllä otetaan miehestä mittaa niin huollossa kuin matkassa. Jos mä otan taas. Joo. Otan sään, niin mä otan tän. Sepää. Tuolla puolella on bussi. Kumminkin kolhaat sen tonne. Joo. Mä tunnen sut. Mitäs siihen vähän säätään? Siellä on vielä se reuna. Tuohon. Tämä on akkumiehen tarpeellisin työkalu. Ilman tätä et ole mitään. Saa ruosteet ja muut möhjät näppärästi pois ja toisessa päässä on sitten saa putsattua nämä, mutta näähän on ihan puhtaat, kun nämä on uudet akut. Mä otan nää, kato siellä kumminkin vielä. Mähän vaan ajetaan tää tonne, mutta kyllä on hyvä olla kiikkunnolla tässä. Niin varmasti. Ne otetaan jossain arolla sitten ja korjataan, missä ei ole. Lähimpään 300 kilometriin ei minkään näköistä. Onko se niin ollut aina mennyt? Se on aina ollut ja niin tulee aina olla. Mä ajattelin vaan tota mun. Miks se hanska on? Se on ollut sen takia, että se ei ota katos. Tää on suojannut tätä. Tää on tämmönen ollut aikaisemmin. Tuosta vähän auki sitä, että se menee tuonne väliin. Mä niin tarviiko sitä hanskaa enää siinä, niin oikeasti vai ei. Mut jos saahan se tulla siihen päälle. Jompahan siinä sitten se seuraava asennuskertaa varten hanska valmiina. Tarvit tota noine. Näin. Ja noitakaan ei saa lyömällä laittaa. Niin. Mutta kun oli puuta ja kevyt. Mutta kun ei nyt sattunut jaksaa painaa käsiä sitä. Kerta kiellon päälle. Ja vielä pari senkin jälkeen. Siis tää tulee näin päin. Näinkö sä tässä, niin kuka se meni helposti sinne sitten? Lyödäänkö tätäkin, mitä ei saa lyödä? No vähän voi kolkutella. Hyvä. Tää on hei ihan huono, näetkö sä? Eikä tää kiristy. Tuo on ruostunut. Niin se on ollut löysä. Jos akun kengän jätät löysällä, niin se palaa. Mä voin rällä. Kyllä se olisi voinut mennä tuolla. Rällä. Ai sä vedät ihan pakasta.
kun mä vahingossa tilasin 100 laikkaa. Niin, nyt on pakko käyttää. Nyt on pakko käyttää. Mulla on tommosia laikkoja kuule tuolla kanssa yksi laatikollinen. Etkä sit sormis, kun sulla on siinä... Ota akku pois ennen kuin otat sen, mä en ainakaan lähtis leikkimään. Just. En ota! Ei. Menee kallista työaikaa. Normaalisti en laittaisi suojalaseja, mutta kun tää näköjään saatetaan tallentaa, niin... Ne. Kuinka tiedät? Jos kummallakin puolella on... Elämässä pitää olla ongelmia paljon, että pysyy elämä, sitten... Elämä kun on täynnä ongelmia, niin... Mielenkiinto yllä. Mielenkiinto vireillä. Mut sit kun tulee semmonen tilanne, että ei oo oikein semmoista actionia ja säpinää ja semmoista, niin tulee niinku, että... Mä oon varmaan unohtanut jotain, kun ei oo niinku mitään. Niin. Mun pitäis varmaan olla jossain muualla. Jossain muualla, niin... Sitten on pitikin ollut. Kyllä ne on siellä. Nyt ei tarvita edes Räsänen sun patikkaa. Asennuspatikkaa tossa, kun se on siellä. Sitten säläytetään tosta tämmöset. Ei ainakaan mitään naksahtanut, eli silloin ei toimi mikään. Eikä... Ei, mutta pitäis naksahtaa. Kas siellä on virtaa noissa. Mä käyn katsomassa, mitä tapahtuu. Katsotaanko se täältä? Tää pyöräyttää ja katsoo. Nyt naksahti. Joo. Tulee ollut päävirta vaan pää. Sitten on tota... Tuommoinen... Mikä nyt olisi? Toi laittoi sivuluku. Selvä. Katsotaan mitä tapahtuu, onks täällä... Kehrää kuin kissa, mutta välttäkäämme silti ruokkimasta sitä kalapuikoilla. Ja savua kuin kissa, joka aiheutti tulipalon. Onko se ihme? Pari vuotta ne seisoo ja sitten polkaisee kerran, niin se on se. Katsotaan lähteekö se nostaa noin ilmapussit ylös. Se haluaa lähteä liikkeelle noin 30, se nostaa nopeuden, mutta... Mitenhän toi turbo sanoo? Ei se nosta tuohon turbopainoon. Noni! Se oli vain jumis. Turbo sanoo vroom vroom. Olen nopein ja paras pussi. Tutun turbon vihellyksen kuupen. Tässä on se, että toi vaihteen siirtäjä ei siirrä tossa, eli mun pitää saada vaan vapaalle se tosta. Noin.
osaamme korjata kyllä tämän vielä. Sitä on haastavaa korjata vauhdissa. Niin. Muistaakseni viimeksi yritin. Viimeksi yritin. Maatan vieressä vaihteensiirtäjä, joka sormella aina laittaa. Ei kun nelonen. Meillä on ollut semmonenkin, että meillä on ollut kaasu. Joskus on ollut poikki ja toinen on vetänyt muistaakseni narusta ja ohjannut sitten linja-autoa niin kuin kaasua. Jotain muistan hämärästi. Niin, meillä oli jossain autossa sellainen. Ja yhdessä autossa oli sillä lailla, että Räksän kanssa ajettiin Venäjällä. Meillä oli kaksi kanisteria lattialla ja toisesta tuli nafta ja toisesta paluunafta tuli. Ja sitten aina vaihdettiin ne ristissä. Minä ajoin ja sinä jäi. Minä vahoidin siitä. Moottorikotelo oli auki ja hirveä pöly nousi sieltä. Me ajettiin vissiin Suomen tullista läpi siitä. Tai Venäjän tullista läpi. Ei, ette ajanut, kun se tankattiin sitten. Se oli se ongelma, just kun oli polttoaine liian alhaalla siinä toisessa säiliössä. Niin me ajettiin sortavalon. Niin me vaan tankattiin sen. Niin. Kerran se jäi siihen tulliin, jäi se sammui se koko auto ja sitten mietittiin. Sitten tehtiin hirveä duuni, että se saatiin. Tämä sai Volvolta. Tämä voi aina laittaa tuohon. Mä vein Volvolle tämän huoltoon ja ne laittoi tämän käyttökieltoon. Ne ei osannut Tampereen Volvolla sitä korjata. Ja ne korjas kaikki muut paitsi se mitä tässä oli. Mulla meni hermo, ne löi 4,5 tonnin lasku ja ne laittoi tämmösen. Sen jälkeen lähdettiin sun kanssa vielä Siperiaan. Me itse korjattiin ja laitettiin se kuntoon ja käytiin Siperiassa. Joo. Niin. He vaihtaa vaan osia, he ei korjaa. Volvo. Volvo ei ollut vissiin meidän sponsori. Tästä eteenpäin. Ei oo enää. Se on tällainen. Se on käytössä. Eikös autokoulussa ole valkoinen kolmio? Sitten pääsee kinoporukka siivoon. Hei! Seuraavassa jaksossa aivan jotain siis muuta. Eli me otetaan kaikki romut täältä tyhjäksi tuolta sisältä nätisti. Kaikki noi korit tuolta hyllystä ja sen jälkeen lähdetään puunaan ja jynssäämään tätä. Okei. Eli ihan pesurätit, pesuaineet ruvetaan.